halusin mainita, että meillä on tänään suuri kunnia saada Bhakti-Vai Khalaswami tänne meidän erityisvieraaksi. Hän on Srila Prabhupadan oppilas ja toiminut ISKCONissa jo 70-luvulta lähtien. Hän on vannannut sannyas-munkkivallan, mikä tarkoittaa sitä, että hän on omistanut kehonsa, mielensä ja puheensa Krishnan tai Jumalan palvelukseen. Namaste Saraswati Devi Gauravani Prashadini Nirvishesha Shunyavadi Pastavyadesha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna. So I would like to share with you a few words about sound. Haluaisin jakaa kanssanne muutaman sanan äänestä. What we practice is also known as mantra yoga. Mitä me harjoitetaan, niin sitä kutsutaan myös mantra-joogaksi. The mantra is based on sound vibration. Mantra perustuu äänivärähtelyyn. Man in Sanskrit language refers to the mind. Man sanskritiksi tarkoittaa mieltä. And tra in Sanskrit language it comes from trayate, which means to liberate. Ja sanskritissa tra tulee sanasta trayate, joka tarkoittaa vapauttaa. To liberate the mind. Vapauttaa mieli. Because in material consciousness, our mind is being occupied with so many material thoughts, material desires. Aineellisessa tietoisuudessa meidän mielemme valloittaa niin monet aineelliset ajatukset ja toiveet. And they often become a sort of disturbing element. Ja ne monesti on häiritseviä. We take care of our physical body. Pidämme huolta fyysisestä kehostamme. But people are not being educated how to take care of our mind. Mutta ihmisiä ei opeteta pitämään huolta mielestään. Our mind also has to take at least sometimes a shower. Mielenkin on ainakin joskus otettava kylpy. To cleanse the mind, to purify the mind. Puhdistuakseen. Because if the mind is purified, then naturally one becomes peaceful. Jos mieli on puhdistunut, niin tulemme luonnollisesti rauhallisiksi. Undisturbed even in midst of great difficulties.
Eivätkä suuretkaan vaikeudet häiritse sitä. Difficulties in life we cannot entirely avoid, Elämässä ei voi täysin välttyä haasteilta, but we can purify our mind in such a way that we learn how to properly tolerate. mutta voimme puhdistaa mielemme sillä tavoin, että opimme sietämään haasteita. And this is being done by mantra yoga. Ja tätä mantra-jooga auttaa meitä tekemään. And sound vibration is very powerful. Äänivärähtely on hyvin voimakasta. As described in the ancient Vedic scriptures, Kuten muinaisissa vedesissä teksteissä kuvaillaan, in the beginning was sound. alussa oli ääni. And then from sound, ether manifests. Äänestä manifestoitui eetteri. And then the whole process of cosmic manifestation takes place. Ja näin koko kosminen ilmentymä ilmentyi. From sound, we can even create light. Äänestä voimme luoda jopa valoa. Sound vibration can even levitate objects. Äänivärähtely voi jopa saada asioita leijumaan. In 2015, one group from Spain and UK, they made an experiment. Vuonna 2015 espanjalainen ja englantilainen ryhmä teki kokeiluja. They developed a device which was capable of levitating small objects into the air. He kehittivät sellaisen koneen, joka pystyi saada pieniä asioita leijumaan ilmaan. Just by sound vibration. Pelkästään äänivärähtelyn avulla. And you can imagine if that sound would be amplified, significantly amplified, even larger objects you can elevate. Voidaan siis kuvitella, että jos tuota ääntä suuresti laajennettaisiin, niin myös isommat asiat voisi leijua. The mystic yogis of the past, they used to levitate the entire physical body into the air. Entisaikojen mystikkojoogit saivat koko oman kehonsa leijumaan ilmaan. They knew the art of to manipulate the frequency of the physical body with the frequency of the air. He tunsivat sen tieteen, jolla manipuloida oman kehon värähtelyä ja ilman värähtelyä. And then you levitate. Ja sit sä vaan levitoit. Very simple. Tosi yksinkertaista. It's a simple. But that science is lost. Mutta tuo tieto on kadonnut. The point is sound is very, very powerful. Pointti on se, että ääni on tosi voimakasta. Simply by sound, the eternal living entity, the soul, becomes conditioned in this world in so many different ways. Pelkästään äänen vuoksi elävä olento ehdollistuu tässä aineellisessa maailmassa. Thoughts are also sound, nothing but sound. Ajatuksetkin on vaan pelkkää ääntä. Desires are sound. Toiveet on ääntä. Everything, even in the entire cosmic manifestation in this universe, everything is vibration. Kaikki tässä koko kosmisessa ilmentymässäkin on vaan värähtelyä. There's no solidity in this universe. Ei ole mitään kiinteää tässä maailmankaikkeudessa. Everything is vibrating sound. Kaikki vaan värähtelee äänenä. Even during the Battle of Kurukshetra about 5,000 years ago, Jopa 5000 vuotta sitten Kuruksetran taistelun aikana they used to have weapons based on sound vibration. ne käytti sellaisia ääniaseita. So you can imagine how important sound is. Niin voidaan ymmärtää, miten tärkeää ääni on. And just by what, there are two different types of sound. On kahdenlaista ääntä. The Prakrita sound, Aprakrita sound. Prakrita ja aprakrita. One is the material sound, and then there's the spiritual sound. On aineellinen ja henkinen ääni. They're entirely different by nature. Ja ne on täysin toista vastakohtia. The material sound vibrates within this cosmic manifestation. Aineellinen ääni on tässä aineellisessa ilmentymässä värähtelemässä.
And the spiritual sound vibrates in a different, completely different spiritual manifestation. Ja henkinen ääni värähtelee ihan eri ulottuvuudessa, henkisessä ulottuvuudessa. In the spiritual world known as Vaikuntha, Henkisessä maailmassa, joka tunnetaan Vaikunthana, where everything is eternally manifested, missä kaikki on ikuista, full of bliss, full of knowledge. täynnä autuutta ja tietoa. This is where the transcendental spiritual sound comes from. Tuolta tämä henkinen ääni tulee. So this is a Maha mantra which you see here on the screen. Joten tämä Mahamantra, joka näkyy tuolla taululla, It has been imported from the spiritual world into this material world. on tuotu sieltä henkisestä taivaasta tänne aineelliseen maahan. So simply by repeating that mantra, Joten pelkästään yksinkertaisesti tätä mantraa toistamalla, the mind becomes purified and eventually spiritualized. mieli puhdistuu ja lopulta henkistyy. And we gradually also experience, just by chanting this mantra, the spiritual nature. Ja pikkuhiljaa, kun me lausutaan tätä mantraa, niin me koetaan henkistä luontoa, Which is full of bliss, ananda, full of knowledge. joka on täynnä autuutta, anandaa ja tietoa. So can I also chant a little bit? Krishna. Saanko minäkin laulaa? Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna,